Ja tervetuloa taas seuraamaan Nelivartaan Better Than Wolves-seikkailua. Nyt olen eksyksissä maan alla. Saakohan kultaa kivellä? Ei tainnut. En viihti. No joo, rautahakuntossa tuhlasin. Ja nyt mä olen eksyksissä maalla. Enpäs olekaan. Minä muistankin, missä minä olen poiskäynti. Jos en väärin muista. Se on tuolla. Kävän tsekkaloituskin rautaa. Sitä tarvii aina. Mitäköhän se täällä se uloskäynti? Tässä oikeesti... joo, pitää muistaa, että täällä on lava. Jos... No... Mobtrappiin ei tarvitse tämän Better Than Wolvesin kanssa niin tärkeästi luovaa. Minä voin käyttää, kato... Sitten... Shahanteria siihen hommaan. Joo, täällä on mun uloskäynti. Tsekataanpa vielä vähän tätä lyölästä. Perkele, sehän lagailee taas. Dodii. No. Täällä ei oo. Rauta on hyvä. Täällä on alettu vähän soihtua. No, ja... Dodii. Eli... Nyt kun mä nauhoittelen tätä, mulla on lähetyksessä ensimmäinen jakso tätä. Eli varmaan kun tulee tämä ulos, niin siinä on jo ensimmäinen jakso katsottavana. Mutta mulla on vähän noin leikkuohjelmien kanssa nyt ollut ongelmia. Niin se ei ole nyt oikein, miten sanottais, leikkautunut ja näköjään sitten. Houilla hakkasin yhden rautaa. Helvetin kiva moka. Helvetin kiva moka, täytyy sanoa. Soihtuja on vielä jonkun verran, mutta tässä pitää kumminkin kohta palailla maan päälle. Eli. Siis, mitähän, missä, milloin, ketä ja miten. Pomppi vaan ja näin. Ja, no tossa tuli pullataikinaa jo. Pyöräyteltyä ja tässä pääsee piakkoon kato pullan paiston, niin sillä väliin voi kato laittaa tämän jakson pakkautumaan tuohon ja toivon tällä kertaa, että se ohjelma ei tuota mulle 3 ajokertaa ja sen jälkeen Crashland! Oh, se oli kyllä veti niin mahalaskut se ohjelma kuin oleva. Moi vittu! Tuplahyppy olisi kova sana. Jotakin vähän nyt pätki, nyt on jotain henkistä. Ongelmia. Niin ja me taisin mokailla tossa ja täällä kyllä rauhallista vihujen puolesta oikeesti. Ei minkäänlaista vihuja. En vaikea saa sitten, on sitten viime pelikerran edes vaihtanut. Eli joko bukaa tai sitten on vaihtanut itekseen. Mennään just laavaan. Vau. Mutta että mulla on tän luolaston kanssa tekemistä ihan kohtuullisesti. Aika lapislasulia tällä. Sai, no hyvä. Mehän otetaan nekin talteen ja teksturipäkki siis on John Smith, ei skini. Mutta jonkun skininkin minä haluaisin hahmolleni, jonkun niin suomalaisen kuin olla voi. Mutta. Leijonaskini olisi, mutta en tarkoita jääkiekko, vaan siis ihan leijona. Se olisi hieno skini mulle. Mie tykkäisin tosi paljon, jos täällä olisi joku helveti ihana ja mukava tyyppi, joka jääntäisi minulle leijonaskinit. Mi laiki, jos joku haluaa vääntää. Minulle hienot tällaiset ja siitä. Sitten tossa olis vielä mahdollisesti huomenna tarkoitus aloittaa joku peli vielä, mut kun en os vielä päättää mikä. Aha, mese paukuttelee sieltä. Ehkä ois voinut sammuttaa sen. No, ei se niin vakavaa. Mitäs sieltä löytyy? Ei yhtäkäs mitään.
Mikäs täältä? No ei mitään. Ai mitään, ei mitään. Lisää sivuonkaloita. Vittu minkälainen. Luolasta ja soihetkin loppu, mutta onneksi kun mulla on stikkei matkas, mutta... Pahasti näyttää, että mie tarvikkaan niitä. No tarvinpahan minä. Tepä nyt kolmella ja noilla kuolleilla. Noin, noilla pärjää nyt vähän aikaa. Olis kyllä voin ottaa vähän enemmän tätä puuta matkaa, mutta... No, siitä sattuu, sitä sattuu. Ei sitä kaikkea voi muistaa. Tödi, mutta... Oliks se siinä? Pomppi, joo. Pomppi, pomppi. Kyllä, tää oli täs nyt. Tieltä pitää tulla... Kultaa hakemaan. Kylläpäs nyt on mesessä väellä asiaa. Minäpäs nappaa sen pois päältä ennen kuin kukaan rupee keskustelemaan. Onks tää mukaan oikeesti se... Nyt tuli jotain henkisiä ongelmia taas koneella hetkellisesti, mutta... Tällä kertaa se oli vain hetkellinen. Palataanpas maanpillalla ja... Jakataan raata ja kultoa uuniin, niin... Saa vähän materiaalia. Mulla olisi tarkoitus tässä tehdä ehkä lyhyempiä jaksoja, mutta ehkä tiiviimmin, eli pari jaksoa päivässä, ehkä enemmänkin. Katso nyt, miten aika riittää. Edellistäkin jatkan, jos mäkin on vielä kiinnostunut seuraamaan. Siinä aion vetää ihan sitten tulevaisuuden kannalta sanoa, että ihan puhtaasti, aika varmaan tuumeliin itempiin rakenteella. Oho, äänet taitaa olla vähän liian kovalla, niin pistetäänpäs pienemmälle, pistetään noin. Noin, jospa ne ei nyt häiriköis. Joo, mulla oli vähän sikoja tässä. Mä putan oota, ei tule tuumaan itemsiä, ei ole enää asennettuna. Niin ja, mä löysin, mulla oli tossa savea heti. Dudin. Oho, mulla ei kaikki aijatkaan tullu. Mitäs mun Satoni sanoo? Heikolta näyttää, heikolta näyttää. Tässä on hemppi, eli hamppusato kasvamaan. Pääsis tekemään kunnolla kampetta. Puuta mulla on aivan helvetisti. Minä olen tulta hakannut enemmän ulkoa puita kuin laki sallii. Hou hou hou. Ai mulla olisi ollut toinen stone pikse. Musta tuntuu, että mun pitää tehdä toinen laatikko sto tuho. Ja sen jälkeen pitää ruveta harkitsemaan varastotilan rakennusta. Oikeesti? Vai mitä? Petetään. Kampetta tulemaan sen verran paljon. Eli... Näkäpäs mulla jonkunlaista järkevää varastokuvaa. Ideaa. Varastotilan ideaa. Näin. Puuta. Kultaa, kuolia, kaikkia sinne, äkkiä, äkkiä, viette vain tilaa minulta. Usus sinne äkkiä. Tehäänpä